Ja näin siellä se käytettiin Opson oikea peli. Lateraalista mentiin kyllä hyvin, mutta jaardeja siitä ei pistä. Ja itse tässä äsken arvelin. Kiitos Janne. Tällaisia heittoja tulee jatkossa, niin kaikkihan on mahdollista. Eli ritarit sitten valppaana siellä. Suuri läjä siellä syntyi. Linjalla pyydettiin tökkiä palloa eteenpäin. Sieltä se löytyy se sijannahka. Kuuluu omat aukkonsa. Purkaa hammasta nyt pojat. 10 senttiä. Sanoisinpa, että tässä oli päivän ylläri, koska olin aivan varma, että tuohon se jymähtää. Vaasalaisilta erittäin. Ja kyllä Vaasan linjakin nyt on terästäytynyt kaikki aika mitä maailmaa. Erittäin hienosti tämä mies juoksee. Hän on Vesa Lehtonen, Vesa Pekonen ja erittäin loistelijasti hän noin. Ja Power Offense jälleen toimii siellä. Erittäin hienosti Tero Kaapro raivaa tietä, kun Antti Tulli toimii keskushyökkääjänä ja vähän. Ja näin Tero Kaapro 6 jaardia. Hän otti pallon kainille, sanoi kiitos ja naps. Siinä se onkin hyökkäysintoon päällä. Nämä miehet menevät paljon enemmän. Tuosta minä olisin halunnut valokuvaa. Siellä mies meinattiin riisua kalusteista pois. Auttakaa hyvät ihmiset tuo hartiaisuus sisälle. Se on aika ikävän tuntuinen, kun se painaa. Ja Alvi Verrala tähän. Katsotaanpa kuka sen pallon sitten saisi. Se ei ollut Vaasalainen, ei ole vielä pitkään pallon menetys. Kun oli maali tuolta nyt mennyt. Heittää!
Vesa Pekonen, erittäin loistava. Juuri kun tuossa oli muutama synkkä hetki Ritarilla, päästettiin maali, pallo karkaa. Ja Vesa Pekonen tekee sen, mitä jokainen puolustaja mielellään tekisi, ottaa syötön kiinni. Mika Heino tykittää ja maali on hyvä. Ja tällä hetkellä tilanne on 49-6. Eli ja nyt tuli oikein hieno palautus, kyllä siellä oli kyytiä molemmin puolin. Pallo lähti erittäin hienosti liikkumaan. Ja oliko se Lasse Ojala, joka on muista tunnettu tuosta kuulikäisen korvasuus tippui maahan mieltä pelivälinen kentällä peliseis. Ja näinhän se on, että Marko Juutilainen tuolta tukimiehistä nappaa pallon haltuunsa. Vaasalaiset yrittävät näitä heittopelejä, ne onnistuessaan todellakin tuolla sitten tuolla viimeinen viheltäjä. Erittäin hieno juoksu. Oliko se nyt sitten ihan tahallista numero 30 taklata tuolla viivan ulkopuolella? Et saa merkintää siitä. Ja Ritarit jatkuvat hyvin. Ja erittäin hyvin toimii juoksuhyökkäys tällä hetkellä. Siinä mennään niitä kymmeniä jaardeja. Ja Vaasa lähtee peruspelillä jyräämään sitten tuota tilaa kentällä ja pääseekin niin parin pelikin luistaa samaan malliin kuin alussa. Ja noin se kulkee peli hienosti. Vaasa on saanut koneen käyntiin, kuten totesinkin. Siellä sitten pelirakentaja saatiin säkitettyä. Numero 13 Marko Juutilainen johti tätä erittäin hienoa ryntäystä. Ja numero 44 myöskin teki myös taklauksen. Ja kuten Ritarillakin Nopsun kulki Vaasalla myöskin hienosti. Ja numero 76 Juha Myllys suoritti taklauksen. Ja erittäin hyvin puolustuksen linja antaa painetta. Heittopeli onnistui, mutta eteenpäin sillä juurikaan ei päästä. Sakari Busenius ja Juha Myllys kunnostautuvat jälleen taklauksessa. Ja Jatle! Jatle!
tälleen. Ja jälleen lähellä oli syötön katko, eli interception, eli interi Jannevi. Ja siellä linjankiertopeli. Oletko vakuuttanut poikasi? Onko se mahdollista hoitaa jonottamatta ja nopeasti? Kyllä! Kerta kaikkiaan on! Vakuutusyhtiö Pohjan Tähti. Salpausselä katu 30, Kouvola. Uepa! 1, 2, 3. Un pasito pa'lante, Maria. 1, 2, 3. Un pasito pa'tra. Ja nyt siellä on kyllä tapahtunut erittäin törkeä rikos, minä näin täältä omin silmin. Mies epäilty, valkean. Näköinen täältä suunnasta katsoen. Ja voisi vaikka vannoa, jos videolta katsotaan, niin siellä näkyy face mask. Ja jenkkifudiksessa pätevät reilupelin säännöt. Ei saa iskeä nyrkillä, ei saa hakata niin kuin pientä eläintä, ei saa ottaa vastustajan kasvosyöksestä kiinni. Kaikki törkeys on kitketty pois. Kapakkia. Ja neljäs yritys. Ja katsotaan millaiseen suoritukseen ritarit tällä kertaa kykenevät. Lenteli kaunisit tänne Vaasan 25 jardin linjalle. Rangaistus on tuolla kentällä havaittu. Tuomarit ovat liputtaneet ja kaksi keltaista lippua on. Katsotaan miten täällä jaetaan tätä rangaistuksia. Hieman rikkonen on ollut tämä ottelun loppupuolisko. Puolelle saakka oli erittäin loistava katseltavaa. Tosi vähän yksipuolista, kun ritarit hoitivat tämän pisteiden teon. Ja nyt sitten toivon, että tämä peli loppukin rullaa samaan tahtiin kuin tämä alku. Musta, 12 miestä kentällä, rangaistus hylätty. Tältä se näyttää sitten, kun sen hidastaa. Minäkin videolta olen muutaman kerran analysoinut pelejä. Tältä se näyttää todellakin. Siinä joku. Sitkeä on tuo numero 87 Vaasan joukkueesta. Hän ei millään halua mennä maahan. Se on ihan oikea asenne jenkkifudiksessa ja yleensä kaikessa, että periksi ei anneta. Ja näin se kävi sitten. Peliraketia itse jyräyttää. Hei, nähdään sitten taas kohta kentällä. Myllys taklasi kuitenkin tämän. Lassi oli siellä ottavana osapuolella vaihtoaitissa. Koskeko rannetta vielä? Vaasa on nyt todistanut, että lentohyökkäys. Go! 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 Go!
Ja näin mukavan tunturin. Ja siellä tehtiin fullback counteri. Antti Pulli taisi palloa kantaa. Mentikö eteenpäin? Tästä kuvakulmasta on vaikea sanoa, kuinka paljon sitä edettiin. Jonkin verran jaanin verran mentiin eteenpäin ja mies pitelee röksyn avuksi puolustuksesta. Joskus on semmoinen tila, että miehet joutuvat kahteen suuntaan pelaamaan. Heitto ei oikein lähtenyt niin kuin... Erittäin oikea. Janne, pallo kantaja! Kissa ja hiirotta leikittiin sieltä. Meillä oli pallo, mutta eihän sitä mehinkään pääse, kun ritarit tulevat ja tukkivat tien. Mies naulattiin maahan ja sieltä sitten aloittavat vaasalaiset tuota omalta 30 ja... Erittäin hieno puhdas taklaus. Ja siellä Juha Mylly suoritti erittäin hienon. Ja tällaista ollaan totuttu näkemään tänä Kimpisessä. Perintetä täytyy vaalia. Tämä on traditio. Numero 10 Janne Lehtonen sai syötön katkon ja pyyhäsi melkein koko kentän halki. Ja Simo Penttilä eteen, mutta nilkasta numero 57 sai häntä tempaistua ja näin sitten Simon eteen loppui siihen. Sieltä tehtiin erittäin hieno crosspeli, eli ristikuvio tuolla, ennen kuin pallo päästettiin sitten tuon Simon kainalossa etenemään, kun on yleensä kysymys pienestä sairaslomasta. Ja näin syntyi maali. Simo Penttilä, onneksi olkoon, olet tehnyt ritareille jälleen maalin, ja tällä hetkellä on tilanne 50-56. Minä luulen, että suurin osa ihmisistä odotti, että nythän se linjallekin tökätään palloa peremmälle, mutta heitto peli nurkkaan. Ja näin potku lähti matalana. Jälleen hieno aloituspotku ja tämän jälkeen. Ja siinä peruspelillä yrittää edetä linjan läpi. Dive tuottaa noin 4 jardia
ja peli jatkuu pelin viivyttämisestä. Sakari Pusedoksen pitkät kädet ottivat syleilynsä kaksi miestä ja hän sai taklauspisteen siitä erittäin hieno. Ja sillä... Ja siellä heittopelillä mentiin eteenpäin. Ja numero 21. Vesa Pekonen suoritti taklauksen ja hyvin tuli paikkaamaan. Vapponen on runtua. Se! Go! Ja siinä oli pelin rakentajan säkitys tosi lähellä. Numero 10 teki erittäin hienon taklauksen. Janne Lehtonen ja Ritarik myöskin kentälle. Peli alkaa olla loppumaisillaan. Peli päättyy ja se päättyi lukemiin 56-6. Ja erittäin elinvoimaisesti Ritarit tämän urakkansa hoitelivat. Kiitoksia yleisölle. Katsokaa TV3:sta, siellä pyörii energinen jenkkifudismainos. Katsokaa lehti-ilmoitin ja hyvää yötä. Onko mahdollista, että tulisitte vakuuttamaan taloni ja irroittamaan käteni postiluukusta? Kyllä! Kerta kaikkiaan! On! Vakuutusyhtiö. Tahtinen puolustusalueelle ja näin sitten luovuttavat hyökkäys vieraanavalle joukkueelle ja potkaisena Mika Heino. Ja näin lähti Mikko. Ja näin huomasitte, kuinka siellä lähti laitahyökkääjä ja pienen liikkeeseen. Hän meni tuota linjaa lateraalisti eteenpäin. Kun peli alkoi, hän syöksyi eteenpäin. Kun ja näin näytettiin 10 jardia edettämänä. Ja näin heittopelillä jälleen yrittiin edetä, mutta jostakin syystä, en tiedä mikä siihen vaikutti, ja sehän tarkoittaa sitä, että hyökkäysvuoro luovutetaan Ritareille. Vahva alku kotijoukkueelta. Ja lentopotkua suoritettaessa on oltava hyvin tarkka siitä, että pallo ei lipsata käsistä, niin kuin nyt tällä kertaa tapahtui. Onneksi kaveri tuli peesaamaan ja pallo jää. Ja Ritarit aloittivat heitto hyökkäyksellä, joka kuitenkin kilpistyy siihen, että pallon on edettävä matka. Ja 10 jardia täytyy saada täyteen, jotta sitten hyökkäysdrive säilyy. Ja siellä erittäin hienosti tuli numero 22, Miika Heikki. Anteeksi, täällä nyt sitten papereissa onkin Nyströmin Hans tuli tällä linjakieltopelillä niin sanotaan.
Ja täältä katsottuna aika nippanappa se on. Tuliko ensimmäiset yritykset vai jäikö aavistuksen verran vajaaksi tuo ritari hyökkäys? Katsotaan mihin tuomari asettaa pallon, siitä nähdään paljon. Ja nyt on mielenkiintoinen tilanne, koska edettävä matka on noin jaarin verran. Ja hyvin huomasin täältä ylhäältä katsomosta, jossa ikkunat vaimentavat kaikki mölinä, QB:n sukelluksen eli pelin rakentaja. Heittopeli. Ja kuten huomasitte, tavoiteltiin siellä laitetta. Ja nyt siellä on keltaisia lippuja kentällä. Sanopas Petri, että miltä sinusta tuo tilanne näytti, että mikä siinä sitten meni mönkään? No, siinä on varmaan tämmösiä virhenyanssia. Väärä aloitus, jättävä joukkojen viden rengaselle toinen yritys. Niin kuin tuossa sanoinkin, että nyt se on siellä ja laita hyökkääjä numero 22 Miika Heikkinen vastaanotti erittäin hienon syötön pelinrakentaja Jussi Kankaalta, joka on... Ja juuri kuntoutunut Hans Nyström polkee eteenpäin linjan läpi ja saavuttaa tällä juoksullaan ilmeisesti keskiarvoa lähentelevän 3 jaardin juoksun. Ja erittäin ikävä räppäys juuri kun hyökkäys on toimimaan siellä. Sivenen huolimattomasti annettiin pallon kiertos hyökkääjälle ja näin hyökkäysvuoro. Henkilö toimittaa. Ipo, toimita tänne yksi pullon avaaja. Selostamon heti. Ja vahva eteneminen tuolla kentällä vasemmalla laidalla. Siellä kuitenkin keltainen lippu on merkkinä siitä, että jonkin sortin rangaistus. Jälleen näytettiin play action fake tuolla. Pelirakenteen erittäin hyvin.